go. Go red! Ja tämä vuosihan on ollut tasamäärä-pisteenä tapahtuu tässä matolla. Tämä on ollut painille kova vuosi ja painiystäville nimittäin painihan joutui tiukkaan paikkaankin tuossa, että näemmekö jatkossa olympialaisissa nimenomaan tätä hienoa perinteistä urheilulajien painia. Ja onneksi siellä oli sen verran järkyviä ihmisiä päättämässä asioista, että painia jatkaa edelleenkin olympialajina. Ainakin 2020 kisoissa vielä sitten katsotaan vaikka uudestaan. Annetaan kaikki painille aplodin tässä näin. Homma jatkuu olympialaisten merkitys juuri näin. Kiitos. Daini geldi mi? Daini geldi mi? Evet. Oldu, tamam anne. Zafer evde, değil mi evde? Bilmiyorum anne, vallahi bilmiyorum ha. Her zaman en son dakikada arama. Bilmiyorum. Ben gidip alamam. Yarıştayım ben, karavan gibi hepsi burada. Evet. Siis vaan sattuu meidän enää.
aika harvoin näkee, kun me koko ajan